samanlaisissa ajoissa. Tässä juuri Kristiina Bukišević. Hänen vasemmalta puolelta löytyy Itävallan Beate Schrott, halli MM7 60 aidoista. Nuori urheilija 12.99. Tässä Belgian Anne Zagreb, joka on muuten hyvä vertailukohta Noora-Lotta Nesirille. Noora-Lotta voitti viime kesänä junioreiden Euroopan mestaruuden Zagreb 2 vuotta sitten, ja belgialainen on juossut tänä kesänä jo reilusti alle 13 sekunnin maansa ennätyksen 12.89. Joo, hyvä pointti toi, että siinä on Noora-Lotalle se parin vuoden kehittymisen paikka tulla perässä sitten noihin lukemiin. Noora-Lotta on parantanut ennätystään tällä kaudella, voisiko sanoa nyt nuoresta urheilijasta, kun puhutaan, niin vasta 200. Meidän odotukset Noora-Lotan kohdalla on tietysti kova nuorten Euroopan mestarina, ja 8.19 hallissa juostuna, niin antaa ehkä odotuttaa vielä ennätysparannusta lisää. Ja kun kuvaa katsoo, niin tässä on ehkä se tulevien vuosien työmaa, kun katsoo hartiapakkia, mikä alle 13 sekunnin juoksijoilla on. Kädethän tiiviisti rytmittää tässä aitojuoksussa jalkojen liikettä ja pitää liikkeen tiheänä, ja on tärkeää käsillä pystyä ohjaamaan niin, että kun juoksuaskel ei ole normaali pituinen aitojuoksussa, se on huomattavasti lyhyempi, ja pyritään pysymään radassa kiinni koko ajan tuossa aitan välissä ja pitämään imusin juoksus päällä, niin käsien pätkitty liike on se moottori, josta se rytmi tehdään, ja niin kuin tästä Dekoon kuvasta näkee, niin siellä on kyllä millä kääntää tuota käsien liikettä naisurheilijaksi. Aika vakuuttava tuo yläkerran lihaksisto on, ja Noora-Lotalla on tietysti tuon rakentamiseen vielä matkaa, mutta on toisaalta aikaakin, mutta siihen työhön täytyy suhtautua vakavasti ja ammattimaisesti, ja niin kuin Noora-Lotta tällä hetkellä urallaan tekee. Toivotaan nyt, että tässä Euroopan valioiden kyydissä Noora-Lotta pystyy samanlaiseen esitykseen kuin Elisa äsken, eli korjaamaan omaa ennätystä. Rata 1 Viorica Tigau, Romania. Sitten Norjan Bukišević tässä. Rata 3 Itävallan Beate Schrott. Belgian Anne Zagreb. 3 vuoden takainen junnu Euroopan mestari siis. Sitten Nesiri. Venäjän Julia Kondakova. Välierissä Berliinin MM-kisoissa kivenkova hänkin alle 13 sekunnin nainen. Ja ulkoradalla Alice Decaux, Ranska, Euroopan tilasto 7. Nesiri, rata 5. Tulee erittäin hyvin rintamassa, haastaa siinä Zagreb. Kun tullaan puoliväliin, niin aavistuksen jää tuosta rintamasta, mutta loppuun asti taistellen vaan, niin hyvä tästä tulee 12.99. Loistava juoksu Noora-Lotta Nesiriltä. Hän pysyi loistavasti siinä Anne Zagreb'n rinnalla ja taistelee tässä upeasti. 13.15 olympialaisten B-raja, 13.13 Suomen ennätys, 12.98 Schrottin voittoaika, Kondakova 13.11. Noora-Lotta juoksee tässä kyllä ennätyksensä. Decaux niin ikään suoraan välieriin kolmantena, kauden tilasto 7.13.13, Zagreb 13.14, kun tässä juoksua uudelleen. Erittäin hyvin pääsee Noora-Lotta liikkeelle, oli huippuhyvä reaktio ja pysyy tässä rintamassa. Ehkä viimeinen 3 väliä ihan kärki karkaa, mutta kuitenkin itselleen puhtaa juoksun, ei tule kolhuja, ei tule virheitä tuohon matkalle ja häviää tuommoisen 2,5 metriä kärkeen, joten siellä 13.20 ja 30 välissä varmaan Noora-Lotan aika on. Kyllä, se on 13.23, 5/100 hän viilaa ennätyksestään ja juoksee uuden nuorten Suomen ennätyksen samalla. Kristiina Bukišević kauden parhaillaan kiilaa vielä siihen eteen, 13.17. Tilannehan on se, että 3 nopeita kustakin erästä ja sitten 4 aikavertailusta. Tuuli on miinus 0,1 jää enää tuohon olympiakisojen P-rajaa, joten kyllä se on ihan lähiviikkoina mahdollista. Niin, se pitää olla ensi viikolla mahdollista. Aivan oikein, koska sitten ilmoittautumista. Lähiviikot ei riitä, mutta että Noora-Lotan kohdalla tietysti tähtää ja kiikari katse on vähän pitemmällekin, kun nyt nämä olympialaiset ei ole vielä ne pääkisat, mitkä Noora-Lotan uralle sattuu, mutta tietysti se olisi mahtava juttu päästä olympiaputkiin jo tältä kaudelta avaa. Sen verran kovatasoinen oli tuo ensimmäinen erä, että tuo aika ei vielä riitä enää edes tässä vaiheessa aikavertailussa välieräpaikkaa, mutta molemmilta suomalaisnaisilta erittäin hyvä
oman tasoon nähden erittäin hyvä. Kyllähän se on silloin, ei nyt ihan 10 suoritus, mutta hyvä suoritus, kun tekee arvokisoissa oman ennätyksensä. Nesiri 13.23. Arvokisoissa oma ennätyksen tekeminen on niin äärettömän harvinaista, että kyllä mä jätän Virua vaille 10, että molemmille aiturinaisille se 10 suoritus eikä mikään pulinoita. Että jos ennätyksen täällä tekee, niin hattu pois päästä. Se on hieno suoritus. 10 tyttöjä. Kyllä. Noora-Lotta Nesiri, onnittelut sekä omasta ennätyksestä että uudesta nuorten Suomen ennätyksestä. Minkälaisia ajatuksia tuo aika 13.23 sinussa itsessäsi herättää? No tavoitteena oli vetää alle 13.20, mutta tämmöisessä kovassa kisassa ja aamusti ennätys, niin kyllä mä ihan tyytyväinen olen. Kerro tuosta juoksusta, miltä se tuntui? Alku lähti tosi hyvin ja siinä vähän ehkä jopa ehti miettiä, että sit siinä puolesvälissä se vähän ehkä hajosi, että huomasin, että naisia tulee rinnalle ja vähän yritti ehkä liikaa, mutta ennätys tuli, niin ei se huono juoksu ollut. Ja se ennätys jäi vain 8/100 Lontoon B-rajasta. Kuinka realistisena pidät, että se tässä lähiviikkoina vielä menee rikki? No tässä ei ole enää kauheasti aikaa oikeastaan. Tää oli sellainen kisa, missä mä ajattelin, että se pitäisi rikkoa, mutta mulla on siihen mahdollisuudet ja tietenkin mä vielä se yritän, että olisi hienoa päästä olympialaisiin kilpailemaan. Sun ura on mennyt tänä kesänä valtavasti eteenpäin tietysti siksi, että sait lukion hoidettua ja olet päässyt ensimmäistä kertaa myös Timanttiliigaan mukaan. Minkälainen kynnys tai porras ikään kuin nämä EM-kisat on sulla sun uran jatkoa ajatella? No, tää oli mun mielestä, tai mä oon ajatellut tätä sillä ensimmäisenä askeleella sitä kohti, että joskus voittaisi täälläkin sen mitalli. Et nyt kun on nuorissa saanut sen mitallin, niin seuraavaksi sitten tavoitteena saada aikuisissa se mitalli. Kiitos paljon. Kiitos. Asenne hienosti kohdillaan. Kyllä, ja varsin realistinen näkemys tuosta omasta tekemisestä. Se oli just näin, alku oli aivan huippuhyvä. Sen jälkeen siinä, jos nyt haluaa kauneusvirheitä hakea, niin pikkusen rytmistä pois, että kädet oli pikkusen laajalla ja se kieli just siitä, mitä Noora-Lotta itse sanoi, että yritys oli kova ja se ottaa ehkä karvan verran pois sitten rentoudesta, mutta ei ennätysjuoksun jälkeen kannata sieltä hirveästi virheisiin painottaa, vaan olla äärimmäisen iloinen, että on pystynyt tällaisessa paikassa, jossa ei kuitenkaan helppo onnistu, että tässä on aina tämä henkinen puoli myöskin mukana, ollaan kotiyleisö eessä ja omat odotukset ja yleisöodotukset on kovat ja kun ne pystyy ennätyksen muodossa täyttämään, niin kyllä silloin on onnistunut. Ja se on hyvä.